pelattiin äsken korttia, nyt pelataan Unoa. Ja kuka hävisi? No, kaikki. Minä hävisi aika monta kertaa. Kyllä kerran voitin. Maksikoita viinirypäleitä. Nyt katsotaan, että pitääkö tuotepakkaukset totta. Tällaiset nämä pitäisi olla. Ja tällaiset ne on. Että onko nyt sit ihan niinku? Miettikää. Niin. No niin, sit entä sun nähdä? Eli tässä on monta kuvia, mutta esim. Tässä on tämmönen. Joo. On tässä tehty niinku nää. Niin, et onks no aika hyvä kyllä. Joo. Ne on tosi hyviä. Nyt ollaan saavuttu Turkuun. Me ollaan nyt Keitoreissa, meillä on rekisteröity. Mä voin kuvaa. Tuolla. Joo. Tuolla joo. Tonne huomen mennään. Joo. Nena. Me ei vaan nyt mennä kai rekisteröitymään. Joo. Sorry, my bad. Moi! 503. Meillä on 505. Oh, sheesh. Joo. 503, mikä teillä on? 506. Joo, täällä on paljon hissejä. Tää on aika hieno paikka, kyllä. Mennäänkö 400? Joo, mennään 400, koska tää mahtuu just 4. Joo. Hello! Kaikki ja tervetuloa tämän Room Tourin pariin. Yes. Tässä ensimmäisenä on meidän takit ja kyllä. Tänne tulee kaikkea hienoa. Joo. Ja sitten tosiaan ne penkki, missä Joo. on laittaa penkistä. Sitten Tää. Joo. Alkaa vielä. Elikkä tässä on mun ja Siljan meikkaus tämä. Joo, tässä me ollaan. Tässä on tämä. Sitten on suihku. Joo. Ja sitten mitä shower cap. Hei, mitäs täältä löytyy? Shower cap? Sadikokit. Avataan tää. Joo. Me tehdään nyt tänne. Mä en, no niin. Me ei tiedä mitä nää on, mutta me nyt katsotaan. Vanity kit. Tästä tarkoittaa. Suihkuhan. Mitä on? Oh my god, mun kynsiviila. Oh my god. Kato. Ja kato. Hei. Oh my god. Siis wow. Oh. Mitä vitsi? Joo. Sitten tää jatkuu, tässä on peili. Uusi peili. Tässä on meidän ihana. Yes! No niin, ja jatkuu. Sitten meidän televisiossa nyt Hei, katsotaan pystytään tässä kattoo. Hei. Näyttöä pystyy mun mielestä Joo. ehkä jos meillä tässä joku. Kopio. Tärkeä. Kopio. Sitten on luuri, että jos tulee hätä. Joo. Tässä on meidän tuoli. Joo, tää on tällainen tuoli. Näin. Olemme menossa syömään Burgereita. rantakerttua. Hashtag puppetin pelätyimme. Nyt syödään hampurilaisia ja ranskalaisia. Rantakertussa. Joo. Ja pepsimaksia. Joo, on maistuvaa ruokaa. Mitä mieltä siellä viereisessä pöydässä? Tässä on mun annos. Tässä on mun annos. Joo. Joo. Ja siis se nää vadelmasorbetti. No, mutta on ihan vika hyvää. Nyt. Me ollaan nyt täällä kavereita nähty täällä. Me ollaan hotellilla, me käytiin syömässä. Et meillä on vapaa-aikaa jonkun aikaa. Ja sitten meillä on iltapalaveri. Moi! Mä Katsokaa, mikä me löydettiin meidän huoneesta. Mitä? Tää siis toi, me kuunneltiin tästä äsken turistia. Onko se kaiutin? Mikä jackpotti? Ja Silja kattasi pöönipussiin, sit se löysi sieltä tän. Pöönipussista. Me käydään jostain mun äitihuoneeseen laturiin. Moi! Me testattiin kisaluukki äsken, näette sen sitten tuolla. Onnistu, me tehtiin sitä tuntia. Testoiltiin sitä kisaluukkia. Tuossa on meidän tähdet. Tähän se sit Tonnu. Noniin, lasketaan. Ei mua kaksikkaa, hyvä. Nyt mun serkku sitä ripsiä, mä suppaan tätä kasvijärjestä. Tämä on tätä serkkurakkautta. Mikä mieli tässä? No, mä tykkään supporttaa serkkuu. Joo, hyvä. Reetan nimi on mun Snapissa Reetta Herkkuserkku.
Pitää leikkaa tästä. Moi! Me ollaan nyt iltapalvelissa. Me haetaan. Mitä? Ja kisapaidat haetaan. Joo, ja mulla on kasvonaamia. Koska niinku... Tässä on tää yksittäiskuningatar. Oli meidän huoneessa. Joo, mä menen hakemaan. Ai mikä? Mä tuun sinne. Mitä? Mä menen nyt väriä mun hiuksia vähän. Vaikka. Toi on riski. Ei oo. On siis. Onko sulla vain? Hilja, mikä on huomisen kisapäivän hashtag? Hashtag ei haluta olla 7 buffetin pelattiin. Ei, joku parempi. No joo, hyvä. Eikä siinä, älä please laita mua tännekseen vlogiin. Laita please! Jenna! Me aloitetaan nyt syömään vähän tää iltapalaa. Meillä on tässä tämmöset kunnon setupit laitettuna. Meillä on, nämä on tämmöset suojat, ettei tähän sänkyyn mene mitään likaa. Niin. Kyllä. Ja sit me ollaan taas tämmönen vähän vessasta haettu tällaista pulloa tähän, että me laitetaan tohon kuule puhelin ja sit me katsotaan vähän Love Island USAa. Joo. Ja syödään hyvin. Tässä on mun. Kyllä. Me ollaan vähän aloittu syömään, mutta kyllä niinku riittää ruokaa vielä. Niin, me saatiin niin paljon hyviä jojoilta. Kiitos jojot. Kiitos jojot. Joo. Ja kisapaidat päällä. Joo. Ja sitten sen jälkeen kai valkut tulee puhuu tänne jotain ja sitten me varmaan mennään nukkumaan. Joo. Ja sit on kisa-aamu. Jee. Joo. Moikka. Moikka. Vior Ampala. Sulla on vähän kiire tässä. Joo, on kyllä vähän hiusten tähdet on vähän myöhässä aikataulussa, mutta Lilja teki meille luomivärit. Niin, onko hyvä vai? On. Täällä oli mustikkamehua ja tää on ihan sikahyvää. Mitäs te otitte aamupalalle? No, mulla on tässä leipä ja kurkkua ja pekonia ja keksiä pökköä ja on Karjalan piirakka. Lähti kymmentäis muuta. Tuosta heitää terveellistä täällä. No mulla on kyllä Liljan kanssa aika... No okei, no. Meillä on ihan sama melkein. Katsokaas tätä. Tuplasuklaa cookie. We are leaving! Moi! Mikä fiilis? Hyvä fiilis! Tuli kiire. Onko sun luomiväri? Ei. Onko sun luomiväri? Ei, mä tulin. Nyt tytöt menee. Lähtee täältä modellilta. Mä en nyt pysty kääntämään. Jee. Eikö tää nyt joku väärä? Tää on 4, mutta me ollaan nyt menossa Nuorissa täällä nyt jotain helmeilee. Voi nuorissa. Mikä seisoo tiellä? Mikä ei sä tsiikaa voittaa. Niin, horalia, etunautua, palvelut voittaa. Ja taittuu vapaan! Tui voittavainen anna, mikä seisoo tiellä? Mikä ei sä tsiikaa voittaa, joo! Tui voittavainen anna, mikä seisoo tiellä? Ai! Kuule, sä oot mun pari. Hyvältä. Miten mä voin pyytää mukaan enempää? Mä haluun olla vaan, rotat ei pysty trollaamaan. Kaikki on kohdallaan, mun on everything. Hyvää musaa, hyvää jengi, hyvää säätä, hyvää päätä, hyvällä päällä, kyvä syvällä ja mä oon yhä täällä.
halun nostaa yhden ystävyydelle. Myrskyt on takana, tääl meri näyttää yhä kyynelle. Faija nopea Botskilla muisteltiin Jerenkaa. Oot mitä syöt, en muista syöneeni legendaa. Saanut toteuttaa. Tämä sarja on se kaikista tiukoin ja suurin sarja siellä SM-semifinaalissa, mutta Pori jatkaa. Porin Cheerleading Akatemia Junior Z Junior Level 4 sarja. Hyvä ja varma huuto ja oli hienoa kylttitekniikkaa tässä ohjelmassa. Niin hienosti tehty. Ja tämä joukkue siis yhden levelin alempana kuin edellinen, eli tässä luodaan pohjaa sitten sille SM-tasolle. Shining like they never seen. PCA gon' make them scream. Let's go. No matter where we are. Say they're doing it better than anybody, anywhere. We are never ever scared. Born to shine, we radio day is Z. I'm leading 21st century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen. Do it. Screams from the haters. Blue and white, Junior Zeta, walk back down. Ei kauhean hyvin, mutta omalta ryhmältä hittasin ja niin Siljakin, joten emme olisi itse voinut tehdä mitään paremmin, mutta suoritus oli vähän pettymys. Nyt katsellaan ohjelmia ja mennään syömään. Vettä. Water is very important. Yes, eat, drink and hydrated. Yes, it is. Kyllä. Joo. Oho, no niin siitä. Niin. Sitten varovasti tänne nyt tulee ruokamontake. Otetaan tästä. Jos laittaa sen nopeutetaan taas. Joo. Joo. Tässä hei, tässä. Onks tän aika? Joo. Onko niin? Let's go pin people. Silloin me annetaan tälleen ja tälleen näin tossa hienosti ja oleva! Että nyt laitetaan nämä tässä jollekin. Ensinnä niin. Mä en tiedä kelle mä laitan. Eikä paukko tulee vastaan. Se niin näki sen. Silja osti vähän karkkia. 550 senttiä. Ei mitään. Sitten. Mä ostin tällaiseen. Ja mä ostin tällaiseen näitä. Tämmöiseen. Tässä on Vani ja Nuori. No niin, nyt kaikki pinnaamaan kuvaa. No niin, kaikki menee samaan aikaan pinnaamaan. Täällä on joku blogi, että pinnaa kaikki. How to be mysterious hitsuper. Nyt pinnataan Joni Rinne. Nyt meillä on tapaaminen Munkatsin kanssa. Meidän pitäisi olla jossain täällä. Mut me ei tiedä, missä meidän joukkojen on.
Ja nyt me ei löydetä meidän joukkuetta. Niin mun joukkueella on mun karkit. Joo. Joten aika paha juttu. Ne on varmaan lähtenyt ilman meitä. Mitä Elastin sanoi, kun se oli sysipuppassa? Anna sojaa! Tämä oli hyvä vitsi! Aika paljon sellaisia lakanoita, joihin on... On ne MC ja Flickers ja sit Miss. Ei tää meidän niinku... Me ei onnistuttu, mut onneksi meidän kamut onnistu. Joo, GG oltiin maksamassa 9,15. Oltiin tosiaan Suomen 9. parhaat level 4 junnut. Ja 6. huonoimmat. Se on 5 euroa. Mitä? Mä ostin onnellistallisen, mutta se maksoi vaan 4 euroa. Häh? Tai se maksaa 4,5. Häh? Dubai chocolate. Häh? Joo, tommosen. Tuohon ei riitä budjetti tällä kertaa. Ai jahrel. Mä haluun smashi ja mun jäätelön. Me oltiin äsken syömässä Helsessä ja nyt me lähdetään Poriin päin. Back in the Hesburger. No, we are back in the bush. Niin. Nyt me ollaan menossa kotiin väsyttää. Mä ostin silmän. Mä en jaksanut meidän kauppaa, mutta mahaan. Ja sit mä ostin smash.